Tarkistetaan autosta auton jäähdytysnesteen määrä. Ja se onkin tosi tärkeä juttu öljyn kanssa, koska jos autossa on liian vähän vettä, niin moottori ylikuumenee ja keittää ja sitten moottori vaurioituu. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että tässä on niin kuin aluksi tämä tarkistus tehdään aina, kun auton moottori on kylmä, koska muuten jos sä avaat tämän kuumana, tämä korki, niin täältä lentää kiehuvaa vettä sinun silmille, niin siksi tämä tarkistetaan. Tässä on tämmöinen paisuntasäiliö aina, jossa näkyy tämmöinen joku johto tai muu menee, niin täältä sitten katsotaan, että onko täällä riittävästi vettä. Ja esimerkiksi tämän nykyinen tilanne, paljonko täällä pitäisi olla tätä jäähdytinnestettä, niin tämä on ainakin tyhjä. Mutta sitten kun me tarkistetaan tämä toinen isompi ruuvi, joka on tärkeämpi, niin katsotaan täältä paljonko täällä on nestettä. Niin me huomataan, että tämä on täynnä nestettä. Eli veden määrä on niinku riittävä. Tuolla näkyy tommonen vihreitä jäähdytinnestettä. Eli täällä on kunnossa tämä jäähdytinnesteen määrä. Voimme sulkea tämän korkin. Loppu.